Ongelmapuukaato on isojen puitten kaatamista pihoista. Se alkaa oikeastaan siitä, että käydään katsomassa se pihapuu ja sitten kun se ajankohta lähestyy, niin sitten mä laittelen nuo sahat kuntoon ja kaikkia pitää toimia, kaikkien vehkeitä sitten saa sen turvallisesti tehtyä sen homman. Se tuntuu varmastikin joskus asiakkaalta, että se on lyhyt aika, että se puu on nurite, mutta siihen on käytetty paljon aikaa jo ennen kuin se on edes purua otettu sitä puusta pois. Siihen joutuu keskittymään kuin urheilusuoritukseen oikeastaan. Paljonhan on metsureita ja paljon on puukaatajia, mutta metässä se on ihan eri asia pihalla. Kyllä kiitosta tulee paljonkin. Eilen oli justiinsa semmoinen tapaus, kun sanottiin, että on vissiin kavittu ennenkin puita. Että se kiitos on ehkä semmoista, sillekin kiitetään. Minulta voi tilata työt sillekin sitä ongelmapuukaadosta. Voin tehdä ne klapeiksi sille asiakkaalle tai välittää firmoille ne puut, jos niitä tulee tarpeeksi paljon sieltä. Risutkin pystytään järjestämään pois sieltä ajamalla tai sitten hakettamalla paikan päällä. Kyllä tässä työssä ammattitaito on sitä, että tiukoissakin paikoissa se tehdään turvallisesti ja niin kuin asiakas tahtoo.